jouluaatto koittaa, mä on vielä väsynyt, mut ei kerke enää nukkuu, kun on niin paljon hommaa. Pieni aaton krapula mua vaivaa, muja nalkuttaa heti aamusta ja nyt alkaa saapettaa laiteitaan. Laiteitaan. Viimein päättyy jouluinen odotus, se on suorastaan ilon parahdus. Kun pukki ovelle kolkuttaa ja maistaa saa vähän makeaa. Laiteitaan. Laiteitaan. Hirveä stressi puskee lahjat ostamatta, vaimo vaatii koruja, mulla on varaa ehkä suklaarasiaan. Tilaamani pukki umpi jurissa, tää ato on jo pilalla, taidan itsekin vetää kännit, mutta ensin joo. Laiteitaan. On meillä juhla niin riemuinen, kaikkien naama on iloinen. Kun lahjat yhdessä aukaistaan revitään ja jouluherkut suuhun vain napataan. Ja seuraavana aamuna oksennetaan. Eihän tästä joulusta tuu yhtään mitään. Taidapa jättää viettämättä koko juhla.